ensimmäinen finalisti on Mia Lahti, Team Sport Life Tampere. Yeah.
Ja me tänne saatetaan saapuneet, tässä on finalisti! Toivottavasti kaikki kilpailla kohta langoille. Mia! Hyvä Reetta! Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Hyvä Linda! Käännös oikeaan. Paikkaan järjestystä 173 ja 176 paikkaa. 78 ja 181 vaihtavat paikkaa. Ja vielä 175. Ja 180. Hyvä Reetta! Käännös oikeaan. Hyvä Sanna-Maria! Hyvä Linda! Käännös oikeaan. Näyttää hyvältä! Kiitos, nämä olivat finaalin vertailut. Voitte just be a queen, just be a queen, just be a queen.